kuin totta kai Haavis Amanda. Mutta nyt tässä tätä musikaalia harjoitellessa, niin esimerkiksi kyynelpullo on semmoinen, minkä mä oon googlaillut ja kattonut, että minkä näköinen se on, ja sitten nähnyt jotakin, mä en muista niiden nimiä, mutta olen nähnyt niitä kuvina. No sehän herättää kansallisia ajatuksia, koska siitä on muovautunut semmoinen niin kuin kansallinen ikoni, minkä ääreen sitten niin kuin kokoonnutaan ja juhlimaan erinäisiä voittoja. Että se on semmoinen voiton symboli ja sikäli tärkeä patsas Suomelle. Tietyt ohjeet sen tekemiset, minkälainen ihminen se on. Hän on ollut hedonisti, hän on nautiskelija ja hän on jollain tapaa opportunisti. Hänellä on rikkaita ystäviä ja hän osaa myöskin hyödyntää sitä ja saa heille myytyä teoksiaan. Hän on keikkuu niin kuin monen maailman välimaastossa. No, isäni on maalannut ja isoisäni on maalannut tauluja. Ja että se on ollut mulla lapsesta asti. Kuvataide on ollut meillä kotona. Ja öljymaalit on haissut, että mä oon tottunut siihen tuoksumaailmaan, mikä siitä lähtee. Tämä kuvan veistotaide on mulle jostain syystä itselle hirveän tärkeää. Tätä mä en tiennyt, mutta toi Rodin-niminen kuvan veistäjä, jolla on Pariisissa semmoinen kotimuseo, missä on hänen veistoksia, tämä filosofiveistos ja muita pieniä, ennen kaikkea ne pienet kauniit veistokset siellä sen talon sisällä, mitä hän on tehnyt naistystävänsä kanssa, niin hän oli myöskin Ville Wahlgrenin tämmöinen esikuva ja on saanut paljon niin kuin vaikutteita just Rodinilta. Ja Rodin on mullekin semmoinen hyvin tärkeä kuvaveistäjä, että niissä on jostain syystä ne on semmoisia, niin kuin, että niihin ei saa koskea ollenkaan siellä sisällä. Siellä on ehdottomasti kielletty, kun on valkoista marmoria tai jotain tämmöistä likaantuvaa materiaalia, mutta ne on just semmoisia, että tekisi mieli niin kuin ottaa käteen saman tien, että niissä on jotain todella aistikasta, eri aistien rajat ylittävään kauneutta ja semmoista niin kuin mitä mä ihailen kovasti. Ja itse tykkään niin kuin muovailla ja tehdä. En ole vielä mitään pronssiveistoksia tehnyt, mutta nyt on hauska, kun tuossa näytelmässä on, siellä on savimöhkäle, mistä mä niin kuin muovailen. Mulla on jo siellä 3-4 semmoista veistosta, mitä mä en raski enää. Että mulle on luvattu hommata talon piikkiin lisää sitten savea, että mä saan tehdä aina yhden per esityksen, niin kuin, ja sitten järjestetään sellainen näyttely tuolla. No tämähän on ihan järkyttävän ajankohtainen tämä Momentum 1900 -musikaalin teksti. Ei ollut ehkä tarkoitettu juuri näin ajankohtaiseksi alun perin, että tässä ne tsaari Nikolain repliikit ja Tenishevin ja näiden taiteilijoiden niin kuin välinen kommunikaatio, se on juuri sitä, mitä tällä hetkellä käydään niin kuin Suomen ja Venäjän ja Naton välisissä keskusteluissa. Että kyllä tämä näytelmä niin kuin piirtää vähän aika hurjallakin tavalla niin kuin juuri sen tämänhetkisen tilanteen meidän silmiemme eteen. Ja toki niin kuin taiteessa kuuluu, niin se on vieraannutettu menneeseen aikaan ja eri henkilöihin, mutta sieltä pystyy, niin kun historiaa toistaa itseään, niin sieltä pystyy kaivamaan esiin ne samat tyypit, mitkä on tällä hetkellä johdossa ja muuta. Että kyllä tässä niin kun prosessoidaan tätä hetkeä.